Nyt alkaa noita puolinopeusjuttujen säätäminen koneelle. Tähän tulee nyt puolinopeus videoiden säätäminen. Siellä on jo paljon tällä yhdellä nauholla nyt sitten jo. Paljon täällä nyt sitten jo. Siellä on jo 5 tuntia. Täällä on jo 5 tuntia. 6 tuntia tavaraa. 6 tuntia, kun tässä nauholla on. Eli tää on koko roska vedetty puolinopeudella. Nyt alkaa tulla pitkiä talli. Joo, 6 tuntia. Noin. Miksei tää stoppaa? 6 tuntia. Aika julmaa touhua. Ei se mitään. Katsotaan, että se on lopussa. Ha, on se. Kuusi tuntia. Aika Jaa. Meillä on täällä muuten kuvattu niin näköjään puolinopeudella tutun näköistä maisemaahan täällä on. Olen joskus tällaista, nyt se sitten loppui. Olen joskus tuollaista maisemaa kyllä katsellut. Nyt täytyy vielä audiopiuhot käydä etsimässä. Täällä on tällainen roskiksesta totta kai. Täällä on vähän pätkiä. Näitä ei Mikähän täällä on muuten pätkiä? Täällä Onko se tämä juttu? Tehdään tällainen juttu tähän. Tää nyt on taas viri, mutta sillä me tää nyt korjata. Kun se ei tossa kohtaa kerran pätki, niin lyödään tää tälle. No. Nyt se ei pätki. No niin. Nyt meidän täytyy... Mä pitäisi etsiä jostain tosi pitkät RCA-johdot. Ei nyt jaksa lähteä balansointiin rakentamaan. Mistähän me nyt tehtäisiin sellainen... Onko täällä? Tossakin on joku johto. Se on väärä. Itse asiassa muuten käytettäisikö adaptereita? Onkohan meillä adaptereita täällä? Läs kattomaan. Läs kattomaan, onko meillä adaptereita? Mulla muistaakseni oli jossain. Meillä on tällaisia. Me voidaan käyttää tällaisia. Voidaan käyttää RCA-johtoa sitten. 4 kappaletta tuollaisia adaptereita vaan tuolla. Eli tehdään se. Tehdään tää homma audiot RCA-johdolla. Eli RCA, PNC, RCA, PNC, RCA, PNC. Näillä se homma hoittuu. Joo. Kyllä tää kuulkaa 6 tuntia tästä eteenpäin. Mitähän se kello muuten mahtaa silloin olla? Lähdetään settimään tältä keskusvarastolta nyt sitten lisää. Keskusvarastolta. Tossa olisi aika pitkä. Tossa olisi pitkä johto. Katsotaan, saadaanko me tästä. No tässä olisi ihan...
Täällä on punainen rikki. Miksi? Olisikohan noin kaksi muuta ehkä? Tää vois kuulkaas toimiakin. Näs. Meillä ei nyt on muuten tota... Kuusi tuntia. Mitä se on? 1, 2, 3, 4. Se olisi 11 valmis, jos tää johto nyt vaan sattuisi toimimaan. Katsotaan. Hossa. Tääkin on muuten rikki, tää johto. No, se oli särki. Harmi! Käydään hakee sittenkin. Ei me tätä pois heitetä, kun me tätä tarvitaan, mutta käydään. Ettimäs toista johtoa. Se olikin nyt särkki. Se on muuten semmonen ihmeellinen asia, että nykyään nääkin pitää varastaa. Roskiksesta pitää varastaa. No niin, sitten laitetaan täältä tota... Tosiaan niin tällaiset tähän. Me tarvitaan muuten vielä tähän niinku... Me tarvitaan vielä muuten RCA-adapterit tänne. Niin kuin, että me voidaan jatkaa sitä. Missäs täällä nyt on? Mihin ne johdot nyt täällä hävisi? Kun mulla piti jossain olla sellaisiakin juttuja, mutta mä nyt en vaan muista, missä ne on. Täällä ne on, jos ne on. Täällä ne on. Tässä olisi noin RCA-liittimiä. Tossa olisi 10-kilosia potkuloita. Missä meillä olisi oikeasti, hei? Hei, hei, hei! Me tarvittais... Missä ihmeessä ne voisi kuulla? Häh? Hei hei! Ei niitä ole tossa. Ei niitä ole tuolla. Mihin mä oon ne laittanut? Jossain on. Siis jossain on. RCA jatkoja. Tää on kyllä. Tää on muuten sellainen puuhamaa oikeesti, että ihan äkkiä ei toisenlaista löydy. Ihan äkkiä ei toisenlaista puuhamaata löydy. Mitäs nää? Väärä. Voi nyt kun tietäis mistä lähti setti. Mä menen täälläkään. Muista. Tuossa oli tuo ihan sika iso coveri. Mulla on kaiken maailman staffia täällä, mutta mä en muista mitä mulla on missäkin. RCA:n jatkopaloja oli mulla ihan varmasti jossain. Nyt vaan on tilanne se, että mä en muista missä. Mä olen aivan varma, että mulla on jossain, mutta missä?
Siis jossainhan meillä on. Tossa on muuten oikeesti sika hyvä mittari. Kun niitä oli oikeesti mun mielestä pussillinen jossain. Vaan kun muistat niin missä. Kun ei nyt vaan muista missä ne on, täytyy jatkaa etsintää. Täytyy lähteä etsimään, olisiko suoraan jatkojohtoa. PNC-johtoa. Olisiko suoraan PNC-johto? Siis kyllähän meillä sellainenkin jossain on. Mä oon aika varma siitä, että voisi löytyä. En nyt tiedä missä. Täällä alkaa kärpäset heräilemään, eikö se ole ihanaa? Hei, mitäs meillä täällä? Tuossa oli niitä ihan uusia PNC-mittimiä. Mut se ei nyt taas, se ei nyt tähän kohtaan. Se ei nyt tähän kohtaan auttanut. Nonni, siinä on nyt puolinopeusvideot. Kuten kuulette, täällä tarvitsemme sittenkin tällaisia tänne väliin. Muuten ei elämästä selviä hengissä. Eiköhän me nyt rauhoituta tässä ja olemme saaneet tämän puolen tässä kuntoon. Jatkuu sitten huomenna hurinattomalla linjalla. Näinhän siinä käy, kun mä nyt kuvittelin, että kun tää on samassa linjassa tässä tän kanssa, että ei tästä mitään ongelmaa tule, mutta ei niitä turhaa niitä palansointimuuntajia ole, kuulkaas ihmiset, keksitty. Miten täällä voi olla tällainen brummi? Oikeesti. Harjoituksia. Kyllä tää tästä vielä iloksi muuttuu. Mites tää on mahdollista? Eikä kun niin, kyllä, joo, ei mitään hätää. Nyt pistetään puotti kiinni ja olisikohan meillä mitään valmista palansointijunittia jossain? Tässäkin pyöri meinaa. Tässäkin pyörin, mutta ei jaksa nyt enää. Nyt tuli tunnit täyteen. Nyt tuli ihmiset tunnit täyteen. Onks tuolla jo... Tehdään säkkiä sellainen juttu tässä, että siirretään tonne. Ajatelkaa ihmiset, jos ei tuota romua olisi tossa ympärillä, niin mitä pystyis tekemään? Ei yhtään mitään. Nyt jäätäs odottelemaan tähän... Että millähän tehtäis palansointi ja blä blä blä. Tää tässä on hyvä, että kun tot romu on nurkat turvoksissa, niin silloin pystyy niin kuin jonkun asian vielä tekemäänkin. Se on tälleen. Täällä vilkkuvien diskovalojen ääressä. Vilkkuvia valoja pitää olla. Eikö vaan?